Loimaan ja just imus. Tänään laitetaan Konsta matkalaukkuun. Minne? Miltä susta tuntuu? Ei, nyt ei kuulu. Halo. Nää vietät koko illan siellä. Anteeksi? Vietät koko illan siinä. Tiesitkö, että kultakalat voi elää yli 25-vuotiaaksi? Niin joo. No, ihan hyvä pointti. Mut tosiaan, aloita hommi. Nice! Tervetuloa Pirtti. Kiitos. Täältä löytyy tuota oleskelutilaa ihan hyvin. Luosta löytyy, että tästä on toinen huonekka. Nyt sulla on kaksi huonetta niinkin. Teknisesti kyllä. Ja täältä löytyy myös säilytystilaa, jos sattuu olemaan jotain kallusteita vaikka tavaraa muuten. Niin, että jos sohovan laittaa sinne. Jos vaikka sohovan. Neliöjä tässä on ehkä... No ei ehkä oo, mutta... Oi saatana! Ei tämä mene kiinni. Yritä! Mitä? Istu kun mä laitan kyllä sen kiinni. Siinä on uutta laukkua. Käytiin shoppaa vähän tuota piltemasta, niin tuota... Tää ei oo semmonen matkalaukku, mutta tässä on kyllä renkaat alla. Et eiköhän tää lasketa. Mä oon aika varma, siis tää on saman kokoinen kuin tuo, mutta koska tää on tämmönen lahokkumainen, niin mä luulen, että mä kyllä mahun tänne. Ei tääkään niinku iso ole, jos siitä lähdetään. Joo, tervetuloa Repremälle. Niin sieltä löytyy, tässä tosiaan ei oo kahta osaa, mutta tässä on niinku jaoteltu. Tässä on niinku äijällä on yksi. Tässä on kuitenkin jaoteltu, tehty oleskelutila, ja sit täällä alla, täältä löytyy vessa. Elikkä sinne tosiaan voi sisustaa, jos haluaa. Moi helvetti ääni! Voitko auttaa vähän? Mä vaihan vähän asentoa vaan. Hei nyt sujahtu. Mun olkapää yhtäkkiä löysi joku ihan uuden ulottuvuuden tätä laukun sisältä. Jos sä kommunikoit mun kanssa, niin... Ole tää... hiljaa, tämä p***u lyö sua. Auttakaa! Ei helvetti. Kikku, kikku, kikku. Mitä nää meidät, että mä liikun? Siitä se päivä alkaa. Mä oon koseittaa. Saanko mä tulla hetkeksi täällä pois? Et. Jos sä pääset itse sieltä pois, niin sä saat yhden kerran tulla sieltä pois. Ei jumalauta. No miten mä pääsisin pois täältä, hä? No en minä tiedä. Jos mä alan liikkumaan täällä, yritän päästä, niin me tullaan enemmän pakko täällä. Siis näkisit itse siellä oikeesti. Miksi mä päästä sut ikinä pois? Sit? Mua kusettaa. Mä pääsen pois. Oi jumaa! Wow! Pissit on nyt pissitty! Mene sinne mihin kuuluu. Mä verittelen hetken verran, kun pystyt. Nyt mennään niin sellaseen. Miten nää pystyt mukaan syömään? Älä kyseenalaista. Pistä nyt se ovi kiinni. Mä minä remontoin mun kämppää, jos mä haluan, ymmärrätkö? Oho! Ai! Älä tee enää ikinä tolle! Tuo rengas uppoaa mun perseeseen. Pärkätä kaikkea, mä voisin vaikka virkata täällä. Eikä oo ees läppä. Mä raapian mieltä, se on vasemmista. Hei! Nyt laita sen pois! Laita sen pois! Ei oikeesti! Lopeta! Ei, apua. Mä en ikinä pelottanut näin paljon. Herran jumala.
Ette muuten tiputa mua, ymmärrättekö? Äläkää tiputtako mua. Mieluusti auttasin, mutta tässä on vähän tota... Sinne meni. Mitä? Herran jumala. Onko sillä hyvä olla? Älä tee noin. Miten? Elä! Mitä? Mä en kuule. Elä jarruta. Voi mä kaasuakin painaa. Elä kaasuta. Mietin vähän mitä sanot. Oot noin negatiivista. Tuot tätä negatiivista energiaa tänne. Selkä kipii. No voi että. Onko prinsessalla selkä kipeä? Mennäänkö näet syö mitään muuta kuin McDonaldsia, niin mennään nyt sinne sit. Sä oot lastenateria, meikä tarjoaa sun kortilla. Me ei tehdä sulle tästä sitten mitenkään liian helppoa, niin mä tuota... Me ei olla mihinkään autokaistalle menossa sitten. Sä saat ite tehdä tillauksessa tuolla kassalla sitten. Niin, että saat ite tehdä tillauksessa tuolla kassalla. Asento tappaa sun selän. No ota lepoa sitten. Oi! Mikä nyt on huono? No rengas meni perseeseen. No voi että, se on ollut siellä jo pari kertaa. Haluatko nää sen peipi siihen suuhun vai ootko nää ihan oikeesti hiljaa? Mä en tarvi mitään tarpeetonta paskaa. Mä sanoin sulle siitä negatiivista energiasta. Mulla on positiivista energiaa. Kiva, että päästiin Mäkkärille. Tää on vähän epäkäytännön tää bagi tässä. Niin just. Positiivinen vibes on. Vaikka sattuu, niin pitää nauraa. Mitä luulutko, että sä saat kaiken noin helpolla? Onko nää aina saanut kaiken noin helpolla? Ei saa. Nyt ollaan aika lähellä. Alkaa vähän huippaamaan päästä. Nyt mä luulen, että mä et heitä ulos tän. Miksei? Mä oon tulossa vaan syömään. Ai, nyt sattuu kyllä vähän. Mä olisin ihan tyytyväisenä voinut ottaa autossakin. Voisi ottaa tommosen lasteaterin. Lasten ai että nyt on hyvä, herranne aika. Voipa ihminen olla iloinen omasta asennosta. Aha. Ai, ai. No niin se väärää leikää, sori. Ei ole tarkasti. No ei se syö se pelejä tyytyväinen. Niin, tultiinko me syömään tänne vai tulinko mä katsomaan tosiaan? Siis niin, sori, mä taisin unohtaa mainita. Niin, niin. Mä oon Transformersin loppu. Eikö mä olisin MLP? Ai siinä on osia. Joo, tuossa on ohjeet. Helikopteri! Mä oon äsken kähettänyt. Hei, hei, mitä sä? Et syö minua hampurilaista. Mitä? Halo? Ei mulla tehdä. Ota ne. Aha, se tuli tässä. No mä en syö, mä oon. En muuten ajatella, mutta täällä on kopiraat musiikki. Ei mulla ohjelma mene. Mä haluaisin, että... Makkuasento on niinkö? No mieluumminko tähän? Makkuasento. Mä laitan sut leppää siihen vähäksi aikaa. Aha! Joo, elikäs. Monenlaisissa paikoissa oltu, mutta enpä oo ennen Mäkkärilattialla ollut matkalla. Sylkäsikkö näis mun päälle. Mä oon pannut hiljaa tämän syleisen päälle. Joo, ei mitään kiinni. Aika lujia mennä, estä tota. Jos suuntaa vois välillä vaihtaa. Ai ja ei. Oh. Siis haluatko nää luistele? Joo, totta kai. Haluat luistele? Jatkuvasti. No niin, sitten me mennään luistele. Ahaa, sitten näkyy jo mennä. No niin. Oho. Jahas. Mitä hile? Apua. Missäkö? Apua. Onko nyt hyvä? Joo, vähän heittää päätä, mutta... Se kuuluu asiaan. Mitä? Terve! Mites täällä? Pääset
sinne uujille nyt. Ihminen kirisä sitä ensin ja sitten laita sen. Vittu halakko nää päähän, mä käyn hakemaan sen s**aan teepin, mä et kuunnella. Mä lähden karkuun jossa, mä lähden juokseen just. Mitä? Ei, ei. Ai jaa, sä haluat niinku pistää hantun. Tehdään tää sulle oikeesti vaikka. Elää viit. Tää kato, tää teippi meni väärin päin tää väliin. Oh, oh, oh. Anteeksi, nyt ei ymmärrä. Sitten hiljastu, tulee kano. Alka iloiseksi päälle. Ymmärrä. Ai saatana! Ai saatana! Se on siinä. Sä oot synnyttäne. Matko ei kiellu matkalaukaisessa lunta. Mitä nää luulet? Pulukkamäkeä lähettäisikö seuraavaksi? Eiköhän nämä talviurheilulajit ole ollut tässä jo. Niinkö? Mä kyllä mietin vähän ampumahiihtoa. Joo, olemme siis tulleet tänne huipulle. Niin tänne tuota Pulukkamäkeen ja Konsta on täällä valmiina. Valmiina tuota menossa viimeiselle retkelle. Miksi mä oon pää tuonne? Ja varpat on aivan jää. Tää ihan just hangis. Nyt lähtee. Tykätkää videosta, niin pistetään Olli tuonne polttouuniin. Mä haluun nähdä, kun sä flomaat. Se oli hauska. Hei tota, nyt tuli lonkka. Ai avva, ai s**ta. Lonkka kramppas. Miten se oli noin kiva ja sitten yhtäkkiä mies halavautui. Olipa kiva. Ai saakeli. Siis mulla ei oo lonkka varmaan paikalla. No tuosta näköjään mihinkään. Tuota, kiitoksia kovasti kun katsoit videon. Tykkää videosta ja nähdään huomenna. Tilaa kanava, niin liityt kerhoon! Oi helvetti!